Ann-Mari Heino, Figaron häiden ensi-ilta lähestyy ja harjoitukset on kovassa vauhdissa. Sä esität siinä kerubiinon roolin. Katson, että tässä oli tämmöinen varoitus, että ei heikko hermoisille näitä esityksiä suositella. Minkä ihmeen takia ei? No tää on ehkä tää meidän ohjaajan tulkinta tästä Figaron häistä. On siirretty nykyaikaan, mikä sitten tekee siitä sellaisen... miten se sanoisi, ehkä vähän raflaavamman, mihin on totuttu sitten varsinkaan, jos nyt ajattelee vaikka ihan näitä perinteisiä epokki-versioita. Eli rahaa ja sex, drugs and rock and roll on ollut vähän meidän sellainen, joku sellainen ehkä kirjoittamaton teema tässä takana. Ja käsitellään kaikkea narsismista lähtien tämmöisiä nykyajan ilmiöitä. Miten se näkyy nimenomaan kerubiinon roolissa? Tämä uusi tulkinta. No kerubiinohan ehkä perinteisesti, ainakin miten mä oon sen kokenut, niin on esitetty semmoisena viattomana ja semmoisena tavallaan aika lapsekkaana ja jopa tai aika nuorena hahmona, niin ikä on ehkä vähän kasvatettu tässä rokkiksessa ja sitten myöskin kaikki kiltteys on kyllä karissu mennessään, että se on enemmän, kerubiinon hahmo on jollain tavalla jonkun sortin toisinto kreivistä, semmoinen narsismiin kasvamassa oleva, joka käyttää hyödykseen niin kun, tätä androgyyniä olemustaan ja sillä tavallaan niin kun, seksillä pelaa itselleen kaiken mitä haluaa. Eli aika sillä lailla, miten sanoisi, ei olisi välttämättä mukavaa olla arjessa tämän henkilön tuttava, mutta sitten tätä, niin toisaalta se, siinä on jotain semmoista myöskin aika rakastettavaa, koska kaikki tuntee jotain vetoa siihen. Siis periaatteessa niin kun kerubiino on kaikille jonkun sortin vähän semmoinen himon symboli tässä ohjauksessa. Aika tämän päivän teemoja nämä seksi ja huumeet ja tämmöinen raflaava meno, mutta ei ne silloin Mozartin aikanakaan ihan niin kuin vieraita aiheita ollut. Niin aivan. No jotenkin tavallaan se mikä on Figaron häiden se perusidea, tai Beaumarchaisin kirjan, niin on se, että se tavallaan, miten, tai se luokkajako, tai se, että miten niin kun nämä palvelijat sitten loppujen lopuksi osoittaa olevansa ehkä vähän fiksumpia kuin sitten tämä niin kun ylempi sääty, niin sitten, koska semmoinen ei toimi nykyaikaan tuoteissa, niin se oli semmoinen, mistä me tosi paljon keskusteltiin, niin se on tavallaan tässä nyt sitä semmoista statusta edustaa sitten raha, että kreivi on rikas ja siksi kaikki on alisteisia hänelle, koska hänellä on varaa pyörittää. Ja sitten siinä on vähän ehkä semmoinen, niin kun, tästä nyt ei ole puhuttu, mutta tämä on semmoinen, miten mä oon jotenkin itse ajatellut, vähän semmoinen, kun mikään ei riitä, tyyppinen juttu kanssa taustalla. Millä tavalla yleisön pitäisi nyt sitten karistaa nämä omat ennakkoasenteensa? Figaron häitä on moni nähnyt varmasti erilaisina tulkintoja varhemminkin. Aivan. No mä en tiedä, ehkä ei kannata karistaa mitään, mutta ehkä kannattaa tulla avoimin mielin sillä lailla, että kyllä tämäkin tarina taipuu moneksi. Tässä on kuitenkin niin sellaisia aiheita, mitkä tavallaan koskettaa aika paljon kaikkia, vaikka sitten ehkä joku ensiön oikeus nyt ei ole sitten mikään tämän päivän juttu, mutta tavallaan jotenkin ne jutut niiden taustalla, niiden kaikkien yksityiskohtien, niin on semmoisia, mihin jollain tavalla, toivottavasti ehkä ei välttämättä kaikki löydä siihen kosketuspintaa, mutta voivat kuitenkin löytää ehkä nykypäivän yhteiskunnasta semmoisia ilmiöitä, että osaa sitten lukea sitä. Ja sitten iPhonea ja iPadia on lavalla ja muuta kaikkea sellaista, että tässä on käytetty sitten nykyajan ilmiöitä hyväksi muutenkin. Kuulostaa siltä, että olette aika paljon tämän tuotantotiimin kanssa keskustellut myöskin tästä tulkinnosta, joo, että no miten me saadaan lavalle. Ja... Joo, työskentelytapa on ollut semmoinen, että aina ennen kuin ruvetaan tekemään kohtausta, niin sitten keskustellaan hahmojen välisistä suhteista ja siitä, että miten se oma hahmo liittyy siihen kohtaukseen ja just sitä semmoista vähän taustaa. Tavallaan se on niin kuin kauhean hyvä lähtökohta, koska kuitenkin revitään niin kuin ajasta irti ja tuodaan nykyaikaan, niin tavallaan, että jokaisella on vähän niin kuin selvä se, että mitä tässä nyt haetaan. Niin se on ollut, ainakin mä oon tykännyt kauhean hedelmällinen. Sen pohjalta sitten on helppo
improta, kun on tavallaan jotkut semmoiset henkiset raamit olemassa. Tämä on erilaista jatkumaa, tämä nykypäivään sijoittuminen, ehkä myöskin sille yhden yön jutulle, joka niin kuultiin täällä Sonoressa viime vuonna. Joo, totta. Onko se joku oopperamaailman tämän päivän ilmiö? Onko niin, se välttämätöntä oopperalle nykyään? Ei, siis mä en olekaan koe, että se on välttämätöntä. Mä itse tykkään henkilökohtaisesti tosi paljon myöskin evokiotuista, mutta tavallaan kyllä mä ymmärrän sen ohjaajan näkökulman, että jos haluaa sanoa jotain, niin ehkä se semmoinen yhteiskuntakritiikki, varsinkin jos on jotain semmoista sanottavaa, niin se ei ehkä tule niin hyvin ilmi, jos tehdään niin, että ollaan valkoisissa perukeissa ja hovitansseja ja vedetään, että ehkä siinä on sitten jotain semmoista haluttu löytää. Ja sitten tavallaan niin myöskin onhan se, näissä, varsinkin tämmöisessä Mozartin operossa, siellä on niin paljon semmoisia viittauksia, mitkä ei tarkoita nykyihmisille yhtään mitään, että ei niin katsoja, jos esittäjäkään ei ymmärrä niitä kaikkia viittauksia, että mitä ne on, niin tavallaan sitten ehkä siinä on ihan positiivista tuoda sitä vähän kouriin tuntuvammaksi jollain tavalla. Teillä on vieraileva ohjaaja Norjasta, ja hänellä on taustaa nimenomaan teatterilavoilta, ei välttämättä ehkä niinkään musiikin tai oopperan parista. Miten tämä on näkynyt työskentelyssä tähän mennessä? No kyllä se on näkynyt. Me ollaan aika paljon just niinku improttu, mikä kuuluu mun mielestä niinku vaikka oopperan maailmaankin, mutta erityisesti nimenomaan teatterimaailmaan. Ja sitten, mitenhän mä sanoisin, no se semmoinen tavallaan musiikin tuoma, se semmoinen, koska musiikkihan muuttaa aikakäsitystä aika paljon, että siinä missä voi pelata teatterinäyttämöllä ajalla nimenomaan, tai aika on oikeastaan se juttu, minkä kanssa siellä niin kuin tehdään töitä, niin meillähän se aika on määritelty, että meillä on sitten muualla ne, niin tietysti semmoista sitten jotenkin on tavallaan etitty sitä, että miten ne jutut sopii sitten lavalle. Ja, mutta en mä oikein osaa sanoa, että siitä nyt ainakaan mitään haittaa olisi. Se on ihan positiivista, että saa tehdä erilaisten ihmisten kanssa töitä. Tuoreen näkökulma siinä. Joo,